hukun tähän kuplivaan. Muut meni, minä jäin kuppilaan. Täällä mä oon, mä ja Celine Dion. Fiksut on lähtenyt nukkumaan, mut on tuomittu juhlimaan. Täällä mä oon. En haluu tanssia, hitaat haluu jatkot, kot. Please mun ikäinen jatkot, kot. Missä hitos mummu kot, rupe potuttaa, pelottaa, ettei jatkoplänit ehkä osukkaa, kuumottaa tosissaan, osoite ois saatava, kun poketos jo hoputtaa, siis vastatkaa nyt saatana! Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Perhana! Miten niin ei tänäänkään oo kellään aikaa hengata? Pilkku lyö kun liekit vasten yksinäisen kasvoja, tää klubi on nyt tyhjä kun se katsoja. Mayday, hukun tähän kuplivaan. Muut meni, minä jäin kuppilaan. Täällä mä oon, mä ja Celine Dion. Fiksut on lähtenyt nukkumaan, mut on tuomittu juhlimaan. Täällä mä oon. En haluu tanssia, hitaat haluu jatkot, kot. Please mun ikäinen jatkot, kot. Missä hitos mummu kot, en haluu kotiin. Kuinka sit on niin vaikei ottaa koppii? Ne nokkii, naputtaa, sano alla laputtaa ja koittaa ulos taluttaa, taas tartun kapulaa. The number you have dialed cannot be reached. Perhana, koton ei oo ketään eikä ketään kelle tekstata. Pilkku lyö kun liekit vasten yksinäisen kasvoja. Tää klubi on nyt tyhjä kun se katsoja. Mayday, hukun tähän kuplivaan. Muut